Mutta pyritään reagoimaan siihen tilanteeseen saman tien. 1, 2. 1, 2. Liike tänne, sitten nousee ylös. Ja ylös. Ja pudota sen suoraan. 1, 2, 3. Ja irti. 1, 2. Tai sitten 1, 2, 3, 4. Lähdetään tänne liikkeelle. Hakekaa tää lanti. Hakekaa tää lanti. Hakekaa toi lanti. Yli, ylös ja ohi. Ei, on tässä. Lähdetään. Hyvä ote. Lähdetään. Ja kunnolla. Hyvä. Pidätte. Koittakaa nostaa se ylös ja pudottautua alas. Ei niin, että koko heikko on menossa tuonne heittää päällä yli. Vaan mä nostan sen kaveri ja sit mä pudottaudun rehellisesti alas. Haetaan sieltä jostakin se kaverin käsi tonttiin. Haetaan se jostakin tonttiin. Omasta kädestä kiinni. Eli 1, 2. Haen sen käden. Ei onnistu. Haen sen toinen. Ja tuun tähän kyynärpään päälle. Kyynärpää suoraan kainaan. Ja siihen seis. Alright. Näin sillä lähtee. Suoraksi saakka, suoraksi saakka.